arvon rouvat, olen iloinen Suomen ilotulituksen puolesta, että te olette näin kiinnostuneet ja innoissaan lähteneet tähän koeluontoiseen äitien ilotulituskurssille. Yksinä on ikävä ampua, pitää olla yleisö ja mikä se on mukava, kun yleisö on omat perheenjäsenet. Hyvää iltaa. Mä oon Harri Karsu, mä oon tosiaan tuotepäällikkönä Suomen ilotulitusrouva. Saan päivittäin tehdä töitä tällaisten. Silleen, että täältä aina noudetaan mitä halutaan ampua. Voisin katsota vähän lunta enemmän siihen juureen. Sitten kokeile, että onko se irti, onko se jäätynyt jo siihen. Tämä. Noin. Noin ja nyt pois. Meni hieno. Hyvä. Me mennään tuohon seuraavalle. Tässä on se taso, että laita tukevasti kiinni ja sitten tuli tähän syvyyspuikkoon jommasta kummasta tuommoista ulkoroitua. Vähän lähellä, niin avaa se sytytyslanka esiin vihreitä, mutta se ei pitää olla. Sieltä se on. Sitten laita sytytys käteen käsine kohdalleen. Katsotaan, että mikäs noista suuntaviivoista näyttää, että mikä pitäisi olla yleisöön päin? Sanooko Mikko? Onko siinä pelkästään turvaetäisyys? No niin. Jostain kulmalta löytyy. Täältä löytyy.